Juuso, tänään pelataan Raumalla Lukkoa vastaan. Ollaan sarjasijoituksen peräkkäin. Ei varmaan voi korostaa tämän ottelun merkitystä. No kyllä meidän tilanteessa jokainen peli on tärkeä. Toki hamutaan sijoituksia ylöspäin, se on selvä asia, mutta ei tehdä tästä sen isompaa numeroa tästä ottelusta kuin se onkaan. Toki tärkeä ottelu meille. No Lukko ollaan kerran kohdattu tällä kaudella alkukaudesta. Lukko on parantunut paljon peliä. Onko mitään samaa Lukossa, mikä tulee vastaan? No joo, kyllä he on aktivoittanut omaa tekemistään. Oikeastaan se projekti, mikä Raumalla on alkanut, niin alkoi viime kaudella ja se on systemaattisesti pelillisesti mennyt aktiivisempaan suuntaan ja tosi aktiivinen, luisteluvoimainen Lukko on tulossa vastaan. No miltä tällä hetkellä näyttää Jukurien peli valmentaja silmi? Viime pelissä Kalpaa vastaan ei ihan onnistuttu Ikioma-areenalla. Joo, kyllä meidän kokonaisuutta pitää parantaa, että ei olla tyytyväisiä siihen, että miten ollaan muutamassa viime pelissä esiinnytty. Ongelmat toki on tiedostettu ja niitä on työstetty tässä ja haetaan totta kai parannusta kokonaissuoritukseen. No pakko ottaa tuohon kiinni. Maanantaina julkistettiin A-maajoukkueen valinnat ja U20-valinnat. Siellä on pari herraa meiltä. Miltä se on jätkien meno vaikuttanut tällä kaudella? No totta kai. Tietenkin aina joukkueella menee hyvin, niin siellä yksilöt nousee paremmin esiin. Tietenkin nämä on myös semmoisia herroja, mihin on ennakko-odotuksia myös ladattu. Että siellä on paljon lahjakkuutta ja kovia ovat miehet tekemään työtä. Että se on palkinto siitä, mutta myös se, että kun joukkueelle voi antaa krediittiä tuosta. Että alkukausi on mennyt positiivisesti, niin silloin yksilötkin pääsee nousemaan sieltä esiin. Tsemppiä Rauman koitoksi. Kiitoksia.